Suomalainen ammattinyrkkeily joutui viettämään useiden vuosien ajan hiljaiseloa. Ei ollut yleisöä kiinnostavia nyrkkeilijöitä eikä myöskään halukkaita järjestäjiä, ja nyrkkeilyn ystävät olivat jo välillä hieman epätoivoisia. Nyt 10 vuotta toiminut Kingstalli onnistui kuitenkin herättämään edelleen jatkuvan mielenkiinnon. Iltoja on järjestetty niin usein kuin se meidän oloissamme on ollut mahdollista. Tällä hetkellä ovat vireillä uudet suunnitelmat, joten nyrkkeilyn ystäville riittää jännittämistä. Siitä pitävät huolen Kingstalli taustavoimineen. Kingstallin ensimmäinen nyrkkeilyilta oli marraskuussa, tarkemmin sanottuna 14. päivä vuonna 1988, ja paikkana Helsingin urheilutalo, niin monien nyrkkeilykilpailujen näyttämä, kehässä parhaillaan punaisissa housuissa nyrkkeilevä Jose Tuominen, kevyttä sarjaa siis 61 kiloa, ja häntä vastassa englantilainen Chubby Martin. Tämä on siis uuden nyrkkeilykauden, Kingstallin kauden ensimmäinen ottelukin, ja kehätuomarina siinä on Pentti Rautiainen, entinen Askintallin tekijämies, joka tuomarina ollessaan sitten oli ensimmäinen suomalainen, joka valittiin muun muassa tuomitsemaan Euroopan mestaruusotteluja, ja tietenkin täällä kotikehän kamppailuissa hän oli joka kerta niin kauan, kunnes sitten poistui joukostamme hieman turhan aikaisin. Hän oli aina näissä luotettavissa tehtävissä. Jose Tuominen syntyi Kolumbiassa, ja hän oli jo amatöörinä erittäin hyvä. Oikeastaan tämä ammattilaiseksi siirtyminen tulikin hänen kannaltaan hieman liian myöhään, mutta kun kilpailuja ei kerta kaikkiaan ollut, ei Josella ollut muuta mahdollisuutta kuin pysytellä amatöörinä. Ja hän menestyi niin hyvin, että voitti pronssimitalin Euroopan mestaruuskilpailussa Budapestissa vuonna 1985. Ja tuollaisena etelän kasvattina hän oli myöskin valmis nyrkkeilijä jo 5 vuotta aikaisemmin. Helsingissä hän ei ammattilaiskilpailuja ollut 6 vuoteen ennen kuin tämä Kingstallin toiminta pääsi alkuun. Niinpä yleisö jo kaipasi tällaista toimintaa ja täytti melkein kerralla urheilutalon ja sitten myöhemmin kisahallin ja jäähallin. Tämä oli 4 erään ottelu, tämä Tuominen Martin, ja Tuominen hallitsi sitä alusta lähtien, mutta jonkun verran iän mukana oli tietenkin tullut itäyttä, ja olipa myöskin jonkun verran hermostuneisuutta, koska tässä oli todella kuitenkin vaativa tehtävä nuorelle pojalle. Mutta kuitenkin kaikki 4 erää sujuvat tässä Tuomisen tehdessä aloitteita. Ratkaisua hän ei kylläkään saa. Sen verran kokenut tämä englantilainen Martin, joka on tuollaista englantilaista keskiluokkaa, kuitenkin oli, mutta suomalaisen pistevoitosta ei ollut mitään erimielisyyksiä. Kaikki tuomarit saivat hänet voittajaksi, joten ratkaisu on Tuomisen pistevoitto 3-0. Välisarjan mestaruuden amatöörinä 2 kertaa voittanut Hannu Vuorinen, Helsingin Tarmon kasvatti ja nyrkkeilijäperheen jäsen, vanhin näistä Vuorisen veljeksistä, siirtyi myöskin ammattilaiseksi Kingstalliin, ja hän nousi tuossa painossa muutaman kilon. Tämä on kevyen keskisarjan ottelu, eli 69,5 kiloa. Vastassa on englantilainen Stan King, ja ottelu on sujunut Vuorisen merkeissä alusta lähtien. Kehätuomarina on tällä kertaa Erkki Hekku Meronen, joka puolestaan taas kuuluu.
Kisatuomarina toimii tällä kertaa Erkki Hekku Meronen, joka puolestaan kuuluu Merosen nyrkkeilijäveljeksiin ja oli erinomainen ammattilainen hänen pääasiallisesti ottelunsa suoritti Tanskassa ja hän nousi siellä aina Euroopan kärkipäähän saakka, vaikka varsinaista Euroopan mestaruusottelua hän ei kuitenkaan käynyt, mutta erittäin suosittu hän oli tanskalaisyleisön keskuudessa ja myöskin täällä otteluissa, jotka hän kävi kotimaassa. Ja sitten aktiiviuraan yli 30 ottelun jälkeen Ekku siirtyy näihin tuomaritehtäviin ja on niissä toiminut edelleen ja myöskin korkealla eurooppalaisella tasolla tuon tuostakin esiintynyt tuomarina Euroopan mestaruusotteluissa ja myöskin eräissä maailmanmestaruusotteluissa noiden pikkuliittojen alaisena. Tämä on siis neljättä erää ottelussa Vuorinen King ja Hantta, kuten hän lempinimensä kuuluu, on sitä hienokseltaan hallinnut. Vuorinen oli erittäin kovaiskuinen amatööri ja monta kertaa pystyi tyrmäämäänkin vastustajiaan ja ainakin noilla kovilla iskuillaan hallitsemaan otteluja. Hänenkin osaltaan, kuten Tuomisenkin, oikeastaan tämä ammattilaisiksi siirtyminen osui vähän turhan myöhään, mutta kuitenkin Vuoristen otteluja seurattiin mielenkiinnolla. Hänellä on oma vakituinen kannattajajoukkonsa täällä Helsingissä. Ja tässä kamppailussa hän sitten tekee työtä jatkuvasti, mutta King on tuollainen kokenut englantilainen, että hän kyllä pystyy kestämäänkin iskuja, joita Hantta siinä jakelee. Ja muita nyrkkeilijöitä suomalaisia tähän uuteen vasta perustettuun Kingstalliin, jonka ensimmäisessä kilpailussa Helsingin urheilutalolla siis olemme, olivat Jan Nyholm ja Joni Nyman. Vuorisen ja Kingin ottelussa on nyt meneillään jo viides erä, eli viimeistä edellinen, ja Vuorisen pistejohto on selvä. Ja tämän illan ohjelmassa oli kaksi muutakin suomalaisottelua. Jan Nyholm, myöskin amatöörinen välisarjalainen maailmanmestaruuskilpailu edustaja ja kolminkertainen Suomen mestari, voitti englantilaisen Dave Lakein neljän erän jälkeen kaikilla tuomariäänillä pistein, eli 3-0, ja sitten saman sarjan vielä useampi kertainen Suomen mestari kuuden erän kamppailussa, siis Joni Nyman, ja häntä vastassa englantilainen Andy Furlong. Ja tämä Furlong oli näistä vieraista ulkolaisista, englantilaisista siis, parhaat meritit omaava, samalla kun Ekku Meronen tässä välillä keskeyttääkin ottelua. Ja Nyman hallitsee edelleen Eivan samalla kun Meronen välillä keskeyttää ottelua Vuorisen hallitessa edelleen, Joni Nymanin vastustaja Andy Furlong oli meriteiltään paras näistä ulkolaisista, mutta se ei paljoa painanut, nimittäin porilainen oli Soulin olympiakisojen jälkeen latautunut tähän uuteen ammattiinsa ja oli erittäin hyvässä kunnossa ja ottelu päättyi Nymanin voittoon toisessa erässä. Ja edelleen Vuorinen painostaa, mutta King, kuten myöskin Tuomisen vastustaja Martin, tässä pystyy antamaan aivan riittävän kovan vastuksen näille meidän ensikertalaisillemme. Tässä vaiheessa, kun Kingstall nyt aloitti nämä toimintansa, tietysti arveltiin, että mahtaako tämä kestää, tämä uusi ilme, mutta tulevaisuus sitten osoitti, että kyllä kestää, koska Kingstall on toiminut jo 10 vuotta. Ja toimii myöskin edelleen, ja otteluja on ollut tietenkin monen tasoisia, mutta niinhän ammattinyrkkeilyssä aina on. Vuorisen kovat iskut alkavat vähitellen pehmittää Kingiä tässä viidennessä erässä, ja Vuorisen tavoitteena tietenkin on saada ratkaisu ennen täyttä aikaa. Ammattinyrkkeilyssä aina arvostetaan näitä tyrmäyksiä ja teknisiä tyrmäyksiä enemmän kuin pistevoittoja, ja
tämä on ollut kuitenkin tuollainen puhdas ottelu molemmin puolin. Ja King on pystynyt myöskin antamaan vastaiskuja siinä. Ja nyt sitten vielä hänen hyökkäyksensä tässä viidennen erän lopussa, mutta siinä britti menee jo pää edellä. Veronen ei kuitenkaan keskeyttänyt ottelua tässä vaiheessa, eikä ole tietenkään syytäkään tuolla kulmassa näyttää, kuinka siellä englantilaisen vastustaja näyttää, että lisää vauhtia vaan, mutta nyt tulee luvunlasku, vaikka King ei Conway sille pudonnutkaan, mutta loppu alkaa olla tässä lähellä, ja Meronen vielä tarkistaa, onko mies pystyvä jatkamaan, ja antaa jatkaa, ja Vuorinen nyt lähtee hakemaan ratkaisua, ja ahdistaa Kingin köysiin, ja nyt tulee iskusarja, joka pudottaa britin, ja viidennessä erässä Hannu Vuorinen on tyrmäysvoittaja. Kingstallin illat sitten vaan jatkuivat ja ollaan jo vuodessa 1992 ja maaliskuussa Helsingin jäähallissa ja kansainvälistä väriä haettiin asettamalla vastakkain Raskan sarjan miehet Aleksandr Popov ensiestä Neuvostoliitosta Moskovasta. Hänellä on nämä kirjavat housut jalassaan ja häntä vastassa musta housuinen yhdysvaltalainen Mike Dixon. 8 erän ottelu ja tämä jo enteeni Kingstallin kiinnostusta näihin raskaan sarjan miesten kamppailuihin, joita nyt viime aikoina onkin ollut melkein joka kerta. Ja onhan niin, että suuri yleisö, joka ei niin tarkasti nyrkkeilyä seuraa, että tuntisi kaikki osapuolet ja kulloinkin kehään kiipeävät urhot, kuitenkin haluaa seurata isojen miesten otteluja. Onhan jo tämä vanha sanonta, kuta kovemmin he kaatuvat. Ja tämä on tuttu nyrkkeilyä seuraaville ja vähän muillekin, ja sehän pitää paikkansa. Siis Aleksandr Popov, tämä pitempi ja aika taitava nyrkkeilijä, ei kuitenkaan aivan Venäjän huippuja. Hän on tässä päässyt niskan päälle, kun taas Dixon, joka ainakin tähän mennessä on paras Helsingissä vierailut amerikkalainen raskaan sarjan nyrkkeilijä, on joutunut antamaan periksi. Hän nyrkkeilee tuollaiseen tyypilliseen amerikkalaistyyliin, jaellen koukkuja ja vähän mistä asennosta milloinkin. Hän ei niinkään kiinnitä suojaukseen huomiota. Popov puolestaan on vielä sen verran amatöörimäinen. Hänellä on takanaan kaiken kaikkiaan 8 ammattilaisottelua, joista hän kuitenkin on hävinnyt vain yhden, mutta hänen tyylinsä on tuollaista suoraviivaista ja teknisyyteen pyrkivää. Dixon on otellut 12 kertaa, niistä voittanut 10 ja hävinnyt ainoastaan 2. Ja nyt sitten hän on ollut vaikeuksissa vasemmasta poskesta, vuotaa verta. Ja Popovilla on tässä vaiheessa selvä pistejohto, mutta ottelua on vielä jäljellä 3 erää. Kehätuomarina Erkki Meronen tässäkin ja yleisö siitäkin huolimatta, että ei näitä kumpaakaan oikein tunne, niin on kiinnostunut ottelusta ja nyt tässä Popov sai vartaloiskun ja joutui käymään polvillaan ja vaikuttaa, että hän on hieman väsynyt ja jotenkin tuo kädenliike oli jo antautumista osoittava, mutta ei se nyt kuitenkaan sitä tarkoittanut, vaan Popov lähtee kun luvan saa tuon kehätuomarin 8 laskun jälkeen taistoihin ja pyrkii ratkaisemaan otteluja tähän, kuten sanottu, pisteellä johtaa. Mutta ei Dixonkaan enää tässä erässä, joka nyt päättyy, ole parhaimmillaan, eikä tässä ratkaisua vielä tullut. Eikä sitä ratkaisua tullut myöhemminkään. Nyt on alkamassa 8 erää ja Dixonin kulmaa paikkaa. Siinä tunnettu englantilainen valmentaja ja
nyrkkeilyagentti Paddy Byrne, joka on erittäin etevä juuri tässä kulmanpaikkauksessa, mikä on taide sekin. Hän pystyy lähettämään miehen vielä jatkamaan ottelua, vaikka näyttäisi katsomosta siltä, että tuo verentulo on jo haitallinen. Mutta niin ollaan kahdeksannessa eli viimeisessä erässä. Ja Dixonillakin oli vielä muutamia hetkiä, mutta kyllä Popov kuitenkin on ulottuvuudellaan ja taidollaan pystynyt pitämään vastustajansa kurissa ja ahdistaa nytkin hänet kulmaansa. Samaten tässä on jouduttu katsomaan Dixonin poskipäätä välillä, mutta lääkärikin käväisi tuolla kehän kulmalla, mutta ei kuitenkaan katsonut aiheelliseksi keskeyttää ottelua tai suositella kehätuomarille keskeyttämistä. Tämähän on nykyään hyvinkin tarkkaa, että ottelut keskeytetään mieluummin jonkun verran liian aikaisin kuin liian myöhään. Ja ellei tässä kahdeksannessa erässä nyt sitten kummempaa tapahtuu, niin tämä tulee päättymään Popovin pistevoittoon tämä ottelu, ja se on siis hänen urallaan 9. voitto. Tämä nykyinen Venäjähän on ottanut ammattinyrkkeilyn kovin suosituksi urheilun muodoksi, ja nyt Erkki Meronen vielä kerran tarkistaa, että olisiko syytä keskeyttää. Ja nyrkkeilykilpailuja siellä pidetään varsin tiheästi näissä suurimmissa kaupungissa varsinkin, ja myöskin näissä entisissä Neuvostoliiton osavaltioissa. Ja Euroopan ja maailmanmestaruusotteluihin saakka on venäläisiä hiljalleen päässyt. Ja Dixon puolestaan tämän ottelun jälkeen, hän lähti takaisin tietysti kotimaahansa ja otteli monienkin arvollista nyrkkeilijöiden kanssa, mutta ura ei kuitenkaan päässyt nousemaan aivan mestaruusottelujen tasolle. Hänellä oli kuitenkin tuollaista hyvää yritystä. Tämä raskan sarjan taso tietenkin poikkeaa noista pienempien ja kevyempien miesten otteluista. Täällä vähän enemmän junnataan ja keskitytään kovempiin iskuihin. Ja kun ollaan tuolla 90-100 kilon painoissa, niin sitten liikkeetkin käyvät jo loppuerissä hieman hitaammiksi. Popov painoi muuten punnituksessa 105 kiloa, ja Dixon, paitsi lyhempänä, hän on myöskin kymmenkunta kiloa kevyempi. Ja tässä ennen tämän ottelun tapahtumista Jose Tuominen kävi kehässä ottelemassa ratkaisemattoman englantilaisen Rick Bushellin kanssa. Ja Jyrki Vierälä, joka on uutena miehenä tullut Kingstalliin tuonne keveimpiin sarjoihin, hän puolestaan kohtasi myöskin englantilaisen Henry Armstrongin, ja tämä ottelu päättyi myöskin tasaan. Vierälästä Kingstalli sai tuollaisen sopivan alasarjojen ottelijan, ja Vierälläkin pääsi jo niin pitkälle, että hän välillä oli Euroopan arvolistallakin, mutta tuota mestaruusottelua hän ei kuitenkaan toistaiseksi ole saanut, ja ottelu päättyy nyt, ja Popovhan sen voittaa. Toinen päivä maaliskuuta vuonna 1992 Helsingin jäähallissa keskisarjan maailmanmestaruusottelun, jossa vastakkain ovat mustahousuinen, suomalaisille jo tuttu aikaisemmista käynneistään Darin Morris, ja häntä vastassa haastajana puertoriikolainen Jorge Mazonet, tämä jolla on siniset housut valkoisin raidoin, ja 8. erä on meneillään. Mestaruusotteluthan ovat nykyään 12 eräisiä, ja Morris pehmittää siinä vastustajaa, joka joutuu kuuntelemaan lukua. Kehätuomari Erkki Meronen, jolla tehtävät ovat aina vaan vaativampia, laskee numerot 8 ja antaa sitten ottelun jatkua. Ja Mazone on kyllä tuossa jo sen näköinen, että hän mielellään kävelisi tuonne kulmaansa kokonaan, mutta siellä on vastassa manageri ja valmentaja Angelo Dundee Floridasta, mies, joka on
kasvattanut 13 maailmanmestaria ja on ollut muun muassa Jyri Tsellin ja Floridassakin ollen ja Kingstallissa nyrkkeilleen Tarmo Uusivirran valmentajana. Uusivirtahan teki onnistuneen paluun Kingstallin kilpailuissa ja selviytyikin tuonne superkeskisarjan Euroopan mestaruusotteluun, mutta sitten sen jälkeen hän olikin jokseenkin valmis lopettamaan nyrkkeli kuitenkin vielä yhden ottelun. Ja tässä siis Darren Morris, joka aikaisemmin täällä Helsingissä on voittanut Hannu Vuorisen. Hän kasvattaa pistejohtoaan ja ahdistelee Maisonneta, joka kuitenkin kokeneena nyrkkeilijänä. Hänellä on nimittäin tilillään jo 31 ottelua, niistä hän on voittanut 22 ja hävinnyt 9. Hän pystyy panemaan vastaan Morrisille, jolla otteluja on tällä hetkellä 16 ja 2 vielä tappiota, 14 voittoa, 2 tasapeliä ja 2 tappiota. Ja painoraja tässä keskisarjassa on 72,5 kiloa. Ja Suomessahan ei ole aikaisemmin järjestetty kuin kerran maailmanmestaruusottelu. Se tapahtui vuonna 1962 Helsingin olympiastadionilla, jossa 23 000 katsojaa ja vähän ylikin oli seuraamassa, kuinka Olli Mäki yritti riistää WBA-liiton höyhensarjan mestaruutta David Moorelta. Mutta siinä kävi niin, että Moorehan sen ottelun toisessa erässä voitti, kuten varmasti nyrkkeilyä seuraavat ikuisesti muistavat. Ja tietenkin muistaa myöskin Olli, joka hyvässä kunnossa edelleen toimii näissä nyrkkeilytehtävissä tuomarina ja milloin missäkin ominaisuudessa. Ja tässä erässä sitten ei muuta tapahtunut, muuta kuin tuo yksi lattian lyönti. Ja loppu alkaa lähestyä, mutta minkä verran Maisonnet vielä pystyy panemaan vastaan Darren Morrisille tässä WBF-liiton maailmanmestaruusottelussa. Nämä kirjaimet saattavat jonkun verran kummastuttaa, mutta nykyäänhän näitä ammattinyrkkeilyliittoja on niin monta. Niitä on 4 tuollaista suurempaa liittoa ja sitten puolitusina näitä pienempiä. Ja tämä WBF eli World Boxing Federation on yksi niistä. Ja nämäkin sitten hyväksyvät omia mestaruusottelujaan, kuten jokainen nyrkkeily esimerkiksi television kautta ulkomailta seuraava tietää. Ja tietenkin näiden arvostus nyt vähän vaihtelee. Niissä suuremmissa liitoissa ovat tietenkin ottelut arvostetumpia, mutta kyllä näissä ihan hyviä kamppailuja myöskin nähdään. Tämä Darren Morris, hän voitti tämän liiton mestaruuden, joka oli avoinna. Hän kukisti Ron Amundsen nimisen vastustajan pisteillä edellisenä vuonna ja puolustaa tätä titteliä nyt ensimmäisen kerran. Tämän jälkeen hän sitten vielä tuli Helsinkiin ja kukisti venäläisen Ahmed Dottujevin, joka on kova tason nyrkkeilijä, Euroopan mestaruushaastaja vielä tänäkin päivänä. Ja sitten Morris siirtyi toisen liiton mestaruutta tavoittelemaan. Hän luopui tästä WBF-tittelistä ja siirtyi ottelemaan IBC-nimisen liiton mestaruudesta. Siinä hän kohtasi seuraavana vuonna eli 1993 John Wesley Meekinsin ja voitti tämän ja puolustikin titteliään kerran Steven Olettea, joka tuli Kanadasta vastaan ja voitti tämänkin, mutta sen jälkeen Morrisilta sitten vähän nyrkkeilyhalut syystä tai toisesta vähenivät ja ottelut harvenivat ja nykyisin ei miehestä enää ole kuulunut. Ilmeisesti hän siellä Floridassa hoitelee liikeasioita, ne taisivat kyllä jäädä tuonne kioskiasteelle, mutta joka tapauksessa. Darren Morris oli kyllä erittäin hyvä nyrkkeilijä, taitava, tekninen, ei erikoisen kovaa, hänen iskunsa eivät ole kovinkaan räjähtäviä, mutta niitä tulee niin usein ja tarkasti, että nyt selvästi väsynyt Jose Maisonnet on selvissä vaikeuksissa. Mutta totta kai, koska ottelu koskee mestaruutta, kehätuomari Meronenkaan ei kiirehdi sen keskeyttämisessä. Tämä on siis 9. erää ja selvä pistejohto Darren Morrisilla. Keskisarja
alempi keskisarja ja myöskin superkeskisarja ovat tasoltaan kovimpia sarjoja nykyään. Tietysti raskaan sarja ottelut ovat, kuten tulin maininneksikin jo, ne ovat kiinnostavimpia, mutta teknisesti parhaita nähdään juuri näissä keskisarjan kamppailuissa. Ja kaikesta huolimatta Maisonneuve vieläkin pystyy muutaman iskun lyömään, ja niin kello päättää tuon yhdeksännen erän. Tähän erään, siis ottelua on virallisesti jäljellä tällä hetkellä vielä 3 erää, ja kehätuomari Meronen siinä vielä vähän pidätteli Morrisia lähtemästä taistoihin. Ilmeisesti Maisonneuven kulmassa ei kaikki ollut vielä valmista, vaikka tuo minuutin väliaika erien välillä, niin sehän on ehdoton, ei siinä nyt suurempia pidennyksiä voida suorittaa, eikä tietenkään myöskään lyhennyksiä, mutta Maisonneuve kuitenkin ajattelee, että tässä on annetaan yleisölle sen verran, mitä pystytään, ja onhan hän palkkionsa ansainnut joka tapauksessa, eihän tällä nyt ihan kahvirahoilla tätäkään ottelua nyrkkeille, vaikkakin tässä on tämmöisen pikkuliiton WBF:n mestaruudesta kysymys. Mitä tulee Jari Morrisiin, kerroinkin hänestä jo äsken hieman, mutta tämän jälkeen hän vielä pääsi myöskin IBF-nimisen suuren liiton International Boxing Federationin arvolistalle 10 parhaan joukkoon, että kyllä voidaan sanoa, että Gary Morris on eräs parhaista Helsingissä vierailleista ulkomaalaisista, ja kehätuomari Meronen jälleen laskee Maisonneuvelle lukua, ja nyt sitten on vain ajan kysymys, kauanko tämä ottelu kestää, nyt voidaan jo todeta, että ei se varmaankaan kestä täyttä aikaa. Korkeintaan Maisonneuve voisi jollain sitomistaktiikalla tässä selviytyä, mutta nyt Morris panee ison remmin päälle ja ahdistaa ne tuonne kulmaukseensa ja käy päälle. Ja nyt Maisonneuve on suorastaan hiekkasäkin asemassa, ja niin Ekku Meronen keskeyttää ottelun. Tämä on tekninen tyrmäys. 1,5 minuuttia ehti kulua 10 erää. Gary Morris on säilyttänyt maailmanmestaruutensa. Aika vaihtui suomalaisessa ammattinyrkkeilyssä ja myöskin Kingstallissa silloin, kun Kaliforniasta löytyi Helsingistä sinne aikoinaan siirtynyt raskan sarjan nyrkkeilijä, kamppailija, tappelija, mitä tahansa, Tony Halme. Ja hänen ensimmäinen ottelunsa, joka tapahtui 4. päivä maaliskuuta vuonna 1996 Helsingin urheilutalolla, vastassaan Tony Messinger, oli heti sellainen tapaus, että yleisö seurasi sitä. Tavallaan voi sanoa, että henkeään pidätellen. Tosin tämä Messinger on 91-kiloinen, kun Halme taas painoi 125. Ja senhän nyt alkaa nähdä tässä ensimmäisessä erässä, mitenkä Vikingin lempinimen saanut Halme käsittelee tätä vastustajansa, joka oli tähän mennessä harrastanut pääasiassa potkunyrkkeilyä. Tämä on hänen ensimmäinen varsinainen nyrkkeilyottelunsa, ja siinä tuo mies ja hänen kykynsä kyllä punnitaan keveiksi, kun Halme pääsee vauhtiin. Halmehan tuli meillä tunnetuksi television Gladiatorit-sarjassa, ja tällaista työtähän Gladiatoritkin tekevät sitten, ja kun vastustaja on noin paljon heikompi, niin tässä nyt ei tullut kysymykseen oikeastaan varsinainen kamppailu. Tämä oli oikeastaan Halmeen näytös, joka päättyi tyrmäykseen ensimmäisessä erässä, kun sitä oli kulunut 1:27. Ja näin on uusi yleisön suosikki ilmestynyt Helsingin kehiin. Myöskin esiottelua tarvitaan nyrkkeilykilpailuihin, ja uutena jäsenenä Kingstallin aktiiveihin
tuli tässä Harri Hakulinen, helsinkiläinen, joka on nyrkkeillyt keskisarjassa, raskassa keskisarjassa amatöörinä. Tuolloin kohtalaisella menestyksellä ei mitään tähtiluokkaa vielä, mutta hänen painavien iskujensa arveltiin kuitenkin pystyvän tekemään sitä, että ottelut ovat katsomisen arvoisia. Tässä Hakulinen mustissa housuissa punaisin raidoin kohtaa kolmannessa ammattilaisottelussaan englantilaisen P.R. Masonin, ja tämä vaaleahousuinen britti on tuollainen myöskin sopiva koidinkivi tällaiselle ammattilaisuransa vielä tässä vaiheessa aloittelevalle nyrkkeilijälle. Ja Hakulinen on tähän mennessä voittanut kaksi ottelua. Ensin oli vastassa Mark Dawson, englantilainen, ja sitten toisessa kamppailussa Darren Ashton samasta saarivaltakunnasta, mistä useimmat meikäläisten vastustajat ovat viime aikoina tulleetkin, mutta sehän ei ole mikään ihme, nimittäin jos meillä on puolikymmentä, puoli tusinaa tai vaikka tusinakin ammattinyrkkeilijöitä yhtä aikaa, niin Englannissa heitä on 600, että sieltä kyllä vastusta löytyy vähän joka taholle. Hakulinen on hieman hidastunut, tosin hän keskittyy noihin voimaiskuihin ja painokin oli tässä ottelussa 78 kiloa. Mason oli saman painoinen, hänellä on kokemusta hieman enemmän, eli 7 ottelusta 5 voittoa, 1 tappio, 1 tasapeli, ja kuitenkin hänellä on tuollaista taitonyrkkely tai puolta, että hänen iskunsa ovat nopeita ja myöskin osuvia. Hakulinen ei aina tahdo ehtiä mukaan, ja tämä Mason ei myöskään pysy paikoillaan niin kauan, että Harri pystyisi junttaamaan oikein todenteolla. Hakulinenhan tässä joitakin kuukausia sitten ryhtyy pitämään pientä taukoa, mutta varmasti hän on tulossa myöskin myöhemmässä vaiheessa näihin Kingstallin iltoihin. Ja todellakin hän on uutta polvea sikäli, että Hakulisella on ikä vasta 26 vuotta ja keski-ikä on näiden isojen miesten myötä vähän pyrkinyt liikaakin tallissa nousemaan, mutta tietenkin sitä kokemustakin tarvitaan ja kukaan ei ole seppä syntyessään, ei aivan muutamalla ottelulla pitkällekään mennä. Ja näin sitten tämä kamppailu sujuu suurin piirtein tasaisena. Hakulinen saa sisään hyvän vasemman suoran, mutta niitä tulee hieman harvakseen ja Masonilla oli tässä ottelussa tuolla loppupuolella jo jonkin verran pistejohtoa, mutta Hakulinen pyrkii tyrmäykseen ja nyt erää päättyy kesätuomarina tällä kertaa Esa Lehtosaari. Näin on päästy 6. erään, eikä ratkaisua ole tapahtunut. Hakulinen painostaa ja hänen tarkoituksensa on tasoittaa tuo britin alkuerien pienoinen etumatka. Ja Mason onkin tässä ryhtynyt puolustuskannalle. Hän ilmeisesti tietää tilanteen, se on hänelle kerrottu tuolla kehän kulmauksessa. Ja hän nyt pyrkii pysymään sen verran kaukana, etteivät nuo Hakulisen painavat iskut, joita tässäkin nähtiin molemmista käsistä tulevana, pysty häntä pudottamaan kanveesille. Mutta hyvin kyseenalainen tässä kuitenkin tämä ratkaisu vielä tällä hetkellä on. Amatöörin sääntöjen mukaan Mason tietysti saa noista osumista pisteitä, mutta ammattilaissääntöjen mukaan Hakulisen hitaammat, mutta painavammat lyönnit myöskin merkitsevät tuomareiden pöytäkirjoissa. Meillähän tuomitsee tämä ammattilaisottelu tänä 3 pistetuomaria. Kehätuomari ei arvostele niin kuin se jossain päin maailmaa kyllä tekee, mutta näin mennään tätä 6. erää. Ja tänä iltana on esiintynyt suomalaisista myöskin Juha Temonen, joka on porilainen, ja näitä uusia miehiä sekä Marko Valtanen, kovaiskuinen tamperelainen, joka aloitti uransa ensimmäisen erän tyrmäysvoitolla David Julista, englantilaisesta
mutta kovin pitkällehän Valtanen ei toistaiseksi tuota uraansa jatkanut. Temonen sen sijaan on jatkanut ja Vierelä on edelleenkin mukana. Tänä iltana hän ottelee tasapelin englantilaisen Anthony Campbellin kanssa, joka on saarivaltakunnassa arvolistoilla suhteellisen korkealla tuolla toisella kymmenellä. Ja nyt edelleen tätä viimeistä kuudetta erää tässä Hakulisen ja Pearl Masonin ottelussa. Amatöörinä Hakulinen ehti voittaa mitalleja Suomen mestaruustasolla, mutta mestarin titteliä hän ei kuitenkaan saanut. Hänen seuransa oli Viipurin nyrkkeilijät. Sieltä hyvä vasen ja painava vasen ja jälleen, mutta tuo Masonin puolustus on sen verran liikkuva, hän ei jää kertaakaan seisomaan tasajaloille ja noin, että hän ottaisi iskut vastaan sellaisena kuin ne tulevat ja aina kun jollain tavalla peräännytään tai suojataan, vältytään noilta iskujen painavimmalta teholta. Kehätuomari Esa Lehtosaari on voittanut aikoinaan nuorten mestaruuden raskaassa sarjassa ja hänen isänsä toimi vuosikymmeniä arvostettuna tuomarina, että Esa on niin kuin näitä toisen polven miehiä. Ja näin päättyy ottelu ja tässä tulee ratkaisematon kuuden erän jälkeen. Se oli ehkä hieman tuollainen joidenkin mielestä odottamatonkin, mutta kyllä se aivan hyväksyttävissä oli. Ja nyt on jäähallissa vauhtia ja jännitystä. Raskaan sarjan Suomen mestaruusottelu. Toni Viikinki Halme, tai Toni Kristian Halme, jos käytetään hänen näitä kasteessa saamia nimiä. Ja Jukka Järvinen, Käpylän pyöveli lempinimeltään. Halme sinisissä housuissa, Järvinen mustissa. Ensimmäinen erä, kehätuomarina Esa Lehtosaari. Ja todellakin kiinnostavin ammattilaisottelu, olkoonpa tämä nyt sitten nyrkkeilyä, tappelua tai mitä tahansa, joka tapauksessa on alkanut. 10 erää on Suomen mestaruusottelun kestoaika, mutta kukaan ennakolta tuskin veikkasi ottelun kestävän niin pitkään. 2 matadoria, gladiaattoria on kehässä ja kysymys on todellakin voitosta ja myöskin kunniasta. Halme on noussut kansantietoisuuteen. Järvinen puolestaan on nyrkkeillyt useita otteluja Yhdysvalloissa ja hänen ottelulistansa tällä hetkellä on 16 voittoa, ei yhtään tasapeliä, ei yhtään tappiota. Halmeellista on nyrkkeilyssä 4 voittoa, 1 tappio ja ei yhtään ratkaisematonta. Painoa Halmeella 120 kiloa, Järvisellä 104,5. Halme todellakin Amerikassa, Japanissa ja missä kaikissa paikoissa hän on esiintynytkin, on kerännyt erinäisiä otteluja listoilleen, mutta nämä nyt ovat kuitenkin tässä varsinaisessa nyrkkeilyssä. Ja vaikka Toni usein sanookin, että ei hän oikeastaan nyrkkeilijä ole, että hän on tappelija, kuten kuvistakin näkyy, joka tapauksessa hän on tässä kansainvälisessä nyrkkeilyssä myöskin menestynyt ja ainakin kehittynyt jonkun verran. Hän on kuitenkin harjoitellut olosuhteiden pakosta ja opetellut tämän homman. Tätä ei ihan tappelemalla selvitetä. Järvinen puolestaan on hieman hidas, mutta painoa on lyönneissä ja hänkin on lähtenyt voittamaan tätä ottelua. Ja tässä kehätuomari Esa Lehtosaarille tulee kyllä töitä. Niitä on tullutkin jo jonkin verran tässä ensimmäisessä erässä, jossa Halme nyt sitten lähtee tuollaisiin yrityksiin hämätä ja sen mitä siinä nyt isomies ehtii, mutta Järvinen on nyrkkeilijänä taitavampi ja yleensä nämä veikkauksetkin, joista vetoakin lyötiin, olivat sitä mallia, että mikäli Järvinen kestää ottelussa pidempään, hän pystyy sen voittamaan tuolla nyrkkeilytaidollaan, mutta Halme, jolla on tuollainen irokesikampaus, kuitenkin on lähtenyt yrittämään ratkaisua mahdollisimman alussa. Oikea menee perille, mutta pyöveli kyllä näyttää ne hyvin kestävän ainakin tässä ensimmäisessä erässä.
Toinen erä alkaa ja ensimmäinen oli sen verran tasainen, että siinä ei vielä nähty paljoakaan enteitä lopullista ratkaisusta. Järvinen ehkä taidokkaampana oli jonkun iskun edellä. Suomen mestaruudesta on ammattilaisissa nyrkkeilty noin 10 kertaa, mutta tämä on ensimmäinen raskaassa sarjassa. Edellinen oli välisarjassa, jossa Jan Nyholm hieman yllättäen voitti Joni Nymanin, mutta siitäkin on jo vuosia väliä. Ja nyt sitten kehätuomari huomauttaa Halmetta puskemisesta ja siihen hän syyllistyy. Hän menee pää edellä vastustajaa kohti ja tietenkin on tässä jo ajateltavissa varsinkin näin kuvassa, että kun päät kolahtavat, niin kyllä siinä sitten varmasti jompaan kumpaan reikä helpostikin tulee. Tätä ennen ehti Halme täällä Suomessa Messingerin jälkeen voittaa tuollaisen 180-kiloisen amerikkalaisen Robert Svenssonin, joka myöskin oli tuollainen yhden erän asia. Ja nyt on Halmeella ainakin jo verta suupielessä ja siinä meni kyllä päitä yhteen ja aivan ymmärrettävää, että tuommoisia kolauksia sattuu. Halmeen nyrkkeiluura siis tässä varsinaisessa nyrkkeilyssä alkoi kyllä jo Viipurin nyrkkeilijän poikaotteluissa, mutta sitten tuli vuosikymmeniäkin väliä. Tällä hetkellä Toni on 35-vuotias, mutta sitten hän aloitti vuonna 1995 Las Vegasissa, jossa hän muutenkin oli näissä amerikkalaisissa painiotteluissa ja vastaavissa voimankoitoksissa. Hän voitti Brad Lewis Powellin nimisen vastustajan alle minuutin, aikaa kului vain 55 sekuntia ja se antoi sitten lisää pontta Vikingille, jonka nimen hän oli saanut tällä Gladiator-ohjelmassa. Pontta tälle jatkamiselle ja vielä sitten toinenkin ottelu saman vuoden aikana, Archie Perry-niminen vastustaja Los Angelesissa hävisi pisteillä viiden erän jälkeen ja nyt taas lähtösoori huomauttaa Halmetta, jotta näyttää myöskin väsymys jonkun verran vaivaavan, nimittäin ajateltiinhan myöskin niin, että Halmeella ei voi kuntoakaan olla 10 erään ja tässä nyrkkeilypuolen kunnossa Järvinen olisi edellä. Joka tapauksessa nyt ollaan toisessa erässä ja vauhti ei ole niin kauhean nopeata ja Halme siinä jo ravistelee vähän käsiään ja kyttäilee tilannetta. Niskaa miehellä kyllä on ja käsivarsissa voimaa, mutta Järvinen on jollain tavalla päässyt tässä ottelussa tuntumaan. Ja vaikka Viikinkin siinä näyttää, että tule vaan päälle ja Lehtosaari silmäilee tarkasti, ei Järvinenkään nyt ihan niin vaan lähde näihin hyökkäyksiin, se on myöskin ymmärrettävää. Ja siinä aivan selvästi Halme nyt kolautti päällään, otsallaan Järvistään, mutta samalla hänellä aukeaa itseltään otsa ja sillä ei auta muu kuin mennä tuonne kehän kulmaan tarkastettavaksi. Kolmas erä alkaa ja Halmeen nurkassa oltiin selvästi huolestuneita tuosta haavasta, mikä hänellä on otsassaan, mutta se ei suinkaan lannista Vikingin ottelu haluavan. Hän näyttää vielä Lehtosaarellekin, että kyllä tässä nyrkkeellä on tarkoitus, vaikka puskimistakin aina välillä tulee. Mutta todellakin tämä on erittäin epäpuhdasta tämä Halmeen työskentely tässä, eikä kehätuomarinkaan osa ole millään tavalla helppo tällaisessa ottelussa, jossa toinen osapuoli ei meinaa edes totella sääntöjen määräyksiä. Mutta näin sitten tahti jonkun verran hiipuu tässä kolmannessa erässä, mutta voimaa käytetään entistäkin enemmän. Ja Halme siinä sitten omia kikkojaan tarjoilee, eikä Järvinen myöskään nyt lähde ryntäilemään. Saa muutaman osuman kuitenkin heti tässä alkajaisiksi. Ja yhä enemmän vahvistuu se usko, että tuskinpa tämä urhojen yhteenotto kaikkia 10 erää tulee kestämään, mutta tässä vaiheessa on vielä täysin mahdollista, että Halme tästä selviytyy voittajana, vaikka yksi isku siinä suhahtikin ohi, mutta jälleen Lehtosaari huomauttaa, antaa nyt äsken yhden varoituksen ja antaa nyt toisen varoituksen, ja tämä nyt on sitten sellainen ikuinen kiistakysymys, milloin varoitukset ovat paikalla, milloin ne eivät olisi, mutta joka tapauksessa kehätuomari on herra tuolla neljän köyden sisäpuolella ja hänen päätökset, ne on ottelijoidenkin sulatettava. Ja nyt
puuttuu Halmeelta enää yksi varoitus, että hänet suljettaisiin ottelusta. Ja silloin hän menettäisi voiton tässä kamppailussa. Järvisestä tulisi mestari. Ja Halmeen taktiikan pitäisi nyt sen verran muuttua, että ei ainakaan noita pää edellä ryntäilyä kovin paljon harrastaisi. Mutta nyt sieltä Järvinenkin pudistelee päätään. Tietysti hän yrittää sähköttää kehätuomarille, että ainahan se vaan se Viikinki sieltä päädellä tulee. Mutta nyt Viikinki joutuu köysiin ja Halme saa siinä mojovan iskusarjan sisään. Halmeen nyrkkeily on vähän kuten hidastettua filmiä. Ja nyt sitten on jo tilanne siinä mallissa, että Lehtosaari ajattelee, harkitsee. Ja nopea harkinta on tarpeen. Onko paikallaan keskeyttää ottelu ja sulkea Halme-ottelusta, eli diskvalifioida hänet kolmella varoituksella. Ja nyt kuitenkin vielä Lehtosaari viittaa ottelun jatkumaan. Ja sitten Järvinen, joka erittäin onnistuneen Amerikan turneon on käynyt läpi, on voittaja. Halme on suljettu kolmannessa erässä 6 sekuntia ennen ottelun ja erän loppua. Ja Jukka Järvinen on ensimmäinen raskaan sarjan suomalainen mestari. Toni Halmeen ja Jukka Järvisen välinen raskaan sarjan mestaruusottelu ja varsinkin sen ratkaisu jättivät niin paljon keskusteluvaraa, että uusinta oli kansainväliseen tapaan aivan välttämätön ja siitä olikin jo alustavasti sovittu. Ja se myöskin toteutui vuotta ja 3 viikkoa myöhemmin, eli 29. syyskuuta 1997. Ja silloin ei Halme todellakaan jättänyt valinnan eikä selittelyn varaa. Hänen rajut iskusarjansa tyrmäsivät Järvisen ensimmäisessä erässä, jota ehti kulua vain 2 minuuttia 22 sekuntia. Ja mestaruusvyön kohtalostakin oli välillä epätietoisuutta, mutta Halmeella se joka tapauksessa oli. Ja nyt hän puolustaa Kingstallin 20-vuotisjuhlaillassa, eli vuoden 1998 syyskuun 14. päivänä titteliään Mika Kirströmiä vastaan. Tietenkin jälleen 10 erän ottelussa, joka on sujunut yllättävän rauhallisissa merkeissä tänne 4. erään saakka. Nelinkertainen Suomen amatöörimestari Kihlström on hyvin onnistunut selviytymään hidastuneen ja lihoneen, vaakaan 141-kiloisena nousseen Halmeen hyökkäilyistä. Kihlström itsekin oli nostanut painoaan 120,5 kilon lukemiin, että tässä on kyllä ainakin painoa tuolla 4 köyden sisällä aivan tarpeeksi. Mutta kuten jo totesin, hieman tuollaista hidasta filmiä tämä on ollut. Ja Kihlströmillä on nopeampien ja parempien osumiensa ansiosta tässä vaiheessa jo hienoinen piste etumatka. Halme puolestaan on ehtinyt jo vuoden 1998 aikana kohdata yhdysvaltalaisen Terry Armstrongin ja tyrmätä hänet ensimmäisessä erässä, mutta siinä oli liian suuri tasoero myöskin näillä miehillä. Ja tällä hetkellä Halme, joka tosiaan nousi vaakaan 141-kiloisena, on entisestään hieman hidastunut ja vaaka näytti Kihlströmille 120,5. Ja sitten tuollaisia pieniä sitomisia ja muita vastaaviahan siinä tapahtuu. Ja sitten Halme ei oikein pidä kehätuomariin Esa Lehtosaaren tulkinnoista, mutta edelleen Lehtosaari pitää vaan tässä kovaa linjaa ja puuttuu asioihin silloin, kun pitääkin. Ja näin sitten alkaa tämä 4. erä päättyä ja siinä tilanne ei ole paljoakaan kuitenkaan muuttunut.
Halmeen avustajana tässä viidennen erän alussa nähtiin Jari Grönros. Itsekin Kingstallissa puolitusina otteluja nyrkkeilyt ja myöskin amatöörinä Euroopan mestaruuskilpailujen pronssimitalimies ja nykyisin Kingstallin päämiehen Tom Sherberin lähin apulainen ja hyvin perillä näistä nyrkkeilyasioista. Myöskin avustamista myötä ja valmentaminenkin käy. Ja viides erä siis ja Killeksi kutsuttu Kihlström siinä edelleenkin pitää huolta siitä, että eivät Halmeen ryntäykset pääse hänen konseptejaan sekoittamaan, mutta tietenkin Halme on aina vaarallinen ja kun tuollainen noin paljon yli 100 kiloa painava mies lyö, niin kyllähän siinä ilman muuta vastustajalla tulee olemaan vaikeuksia, kun ne kohdalle osuvat. Kingstalli yritti kyllä käyttää muitakin pääotteluja tässä välillä. Halme menee nyt jo vähän taas show-puolelle ja nostaa käsivärsiän suojaukseen, kuten mestarien ikäpresidentti George Foreman, jolla on juuri tällainen suojaus. Ja kuitenkin osoittautui niin, että Halme täytyy näissä kilpailuissa olla mukana, mikäli meinataan suuria yleisömääriä vetää. Nytkin olin katsomassa noin 9000, eli sisällä pidettyjen nyrkkelykilpailujen Suomen ennätys. Kihlström puolestaan otteli amatöörinä ensin monet vuodet ja sitten 95 siirtyi ammattilaiseksi ja hän tekikin parin Suomessa käydyn ottelun jälkeen sopimuksen lontoolaisen promottori Frank Malonen kanssa ja hyvällä menestyksellä nyrkkeili Englannissa niin, että hänen listansa oli jo 9-0 eli 9 voittoa, kunnes sitten syksyllä 97 hän kompastui Mike Holdenin, joka iski hänen silmäkulmansa auki. Ja nyt sitten kehätuomari Esa Lehtosaari lopettaa tämän ottelun tilanteessa, jossa Halme kieltämättä oli tuolla kulmassa vähän vaikeuksissa, mutta omien sanojensa mukaan ja mahdollisesti muidenkin mielestä olisi siitä selvinnyt, mutta tuo iskusarja kuitenkin Kihlströmiltä antaa selvät perusteet ottelun keskeyttämiseen toisen nyrkkeilijän ylivoimaisuuden vuoksi. Ja näin on mestaruus siirtynyt Toni Halmeelta Mika Kihlströmille. Kaukaa Pohjolasta oli kantautunut tietoja, joiden mukaan Murmanskissa asustaa karhun lempinimellä tunnettu varsinainen voimamies nyrkkeilyn alalla. Ei tosin tämän normaalin nyrkkeilyn, vaan enempi potkunyrkkeilyn. Nimittäin Almaz Gismejev oli pari kertaa käynyt Rovaniemellä amatöörien ruskaturnauksessa ja kukistanut siellä ensimmäisessä erässä. Molemmat suomalaiset vastustajansa tosin eri vuosina. Kai Brentsäärin ja Ilkka Timosen, ja sitten hän ilmoittautui haluttaakaaksi tulemaan Kingstallin kilpailuin ja siirtymään ammattilaiseksi. Tuota ammattipuolta hän oli kyllä harrastanut jo kotimassaan Venäjällekin, mutta potkunyrkkeilyssä, jossa hänellä oli toista sataa ottelua ja tyrmäysvoittoja, aivan mahdoton määräkin, 11 vaan sellaista täysiaikaottelua oli mennyt. Ja tässä Gismejev on punaisissa housuissa, ja hänen niissä on valkoiset raidat ja toinen punahousu on floridalainen Kurt Page, joka ehti täällä Suomessa käydä jo kerran ja tyrmätä Jukka Järvisen jo toisessa erässä ja osoittaa siis kykynsä. Ja Pageillä on 8 ottelua, 7 voittoa, kaikki tyrmäyksellä ja yhden kerran hän on hävinnytkin. Ja ikää on päälle 30, Gismejevilästä on peräti 35, että tämä hänen ammattilaisdebyyttinsä tulee kyllä hieman myöhään, mutta mies itse ilmoitti tänne Helsingin tultuaan, että hän ei pelkää ketään. Ja tässähän se nähdään, nimittäin tämä Kurt Page, tämä ei ole mikään tusinamies, ei tosin maailman huippu, mutta Järvinen oli suorastaan avuton hänen käsissään. Ja niinpä tässä ensimmäisessä erässä lähtee Page yrittämään tyrmäystä ja ratkaisua, nimittäin tällaiset amerikkalainen vastaan venäläinen ottelu, nehän ovat joskus ennen vanhaan herättäneet paljonkin
erilaista mielenkiintoa. Nythän tilanne on vähän rauhoittunut, eikä enää mitään kylmääkään sota ole, mutta tuolla urheilussa ja nimenomaan nyrkkelykehässä kyllä voidaan taistella hyvinkin katkerasti. Venäläiset ovat menestyneet aika hyvin tuolla maailmalla, Yhdysvaltoja myöten ja Euroopan kiistä puhumattakaan, mutta Gismejev huolimatta siitä, että hänellä on tuota potkunyrkkelykokemusta, on melko outo tyyppi ja nyt sitten Kingstalli halusi kokeilla häntä ja tuoda hänet tänne ja varsinkin selvittää, että onko hän todella sellainen mies, mistä on puhuttu ja mitä hän itsekin on puhunut, mikään suunsoittaja. Halmeen tapaan hän tämä Gismejev ei suinkaan ole. Hän tekee työtä ja nyt hän tekee sitä sillä tavalla, että Kurt Page on tuolla köysissä ja ottaa iskuja vastaan. Kehätuomarina Erkki Meronen on tarkkana, nimittäin molemmat painoivat melko tasan 100 kiloa muutaman 10 grammaa sen alle ja ensimmäinen erä osoitti jo, että Gismejevissä todella on tehoa ja ainesta. Toinen erä alkaa. Gismejevillä on mukanaan murmanskilainen valmentaja, joka antoi hänelle ohjeet tuolla väliajalla, kuinka Pagea on kohdeltava, ja tuossa ensi erän lopussa nähtiin, että Page joutui siinä antamaan periksi, vaikka hän alussa olikin hieman niskan päällä, ja nyt floridalaisen kasvot jo hieman punottavat, ja Jimenez Gismejev käy taistoon ja pommittaa, ja iskuja tulee, niitä tulee vasemmalla ja oikealla, ja nyt oikea pamahtaa, ja Page on köysissä ja sieltä hän valuu hiljalleen kanveisille ja sinne hän myöskin jää. Almas Gismejev, hän on suorittanut kyllä todellisen läpilyönnin täällä Helsingissä, Helsingin jäähallissa ja Kingstallissa. Hän on osoittanut olevansa melkoinen löytö tähän raskaaseen sarjaan. Saa sitten tulevaisuudessa nähdä, kuinka tämä jatkuu, mutta joka tapauksessa Kingstallilla on sopimus hänen uransa jatkostakin ja varmasti kaikki ovat tyytyväisiä esitykseen. Tässä Pagea hoivailevat Art Dor ja Murray Shetland, jotka ovat myöskin halmeen asioita hoitaneet, mutta tässä ei varmastikaan ollut voittajasta erimielisyyttä. Aikaa kului toisesta erästä tasan 1 minuuttia. Voittaja Almas Gismejev, Murmanskin karhu. Kingstallin toistaiseksi viimeiseen iltaan marraskuussa 1998 oli halmeelle tarkoitettu vastustajaksi kokenut 38-vuotias amerikkalainen Lorenzo Boyd, joka urallaan oli tähän mennessä ehtinyt kohdata 3 maailmanmestariakin, muun muassa Mike Tysoninkin, ei tosi voittaa tätä, mutta joka tapauksessa tuollainen arvostelun kestävä naapuri. Mutta loppujen lopuksi kävi niin, kuten kuvastakin näkee, että täällä ei ole mitään oikeata raskaan sarjamiestä, vaan täällä on yli 30 kiloa kevyempi Ken Woods. Tosin kotimaa on sama kuin Lorenzo Boydillakin, mutta Woodsin piti alun perin nyrkkeillä ensikertalaista keravalaista Mika Koivulaa vastaan. Mutta kun halme olisi jäänyt kokonaan ilman ottelua, koska ei vuorokauden sisällä enää ehditty mistään miestä saada, täytyy tehdä tuollainen vaihtokauppa, että yleisö, joka kuitenkin tuli lähinnä halmetta katsomaan tuollaisen 4-5 tuhannen hengen voimin, ei jäisi ilman suosikkinsa näkemistä. Ja sitten tämä Woods, joka oli kyllä nyrkkeillyt amatöörinä aika pitkän uran 100 ottelua ja sitten eri lähteistä saatujen erilaisten tietojen mukaan myöskin muutamia ammattilaisotteluja, osoittautui kyllä hyväksi huuliveikoksi, joka pelleili tuolla punnituksessa, joka vaihteeksi kerran televisioitiinkin ja sitten vielä yritti kehässäkin ja nopeuteensa turvautuen lähinnä meni koko ajan alta pois ja ärsytti vähän halmetta, että tämä menettäisi malttinsa, mutta halmehan ei tietenkään sitä tehnyt, koska hän ihan silmämääräisesti huomasi, että nyt on vastassa tuollainen huomattavasti kevyemmän tason mies kuin tähän asti siis otteluissaan. Ja niinpä sitten tässä alkoi heti ensimmäistä kellonsoitosta
tuollainen kissa-hiirileikki, jossa Halme nyt vähän tarkkaili tähtäintään, ehkä vähän säästelikin itseään, ja Woods teki parhaansa, että selviytyisi edes tuon ensimmäisen erään loppuun. Ja kyllähän tässä nyt sitten yleisön ihmetellessä tilannetta sillä tavalla mentiinkin tuo ensimmäinen erä. Halmehan tässä ottelua kuitenkin hallitsee aivan kuinka tahansa, mutta turhan epätasainen otteluhan tästä kuitenkin oli jo tiedossa, ja sellainen siitä myöskin tuli. Mutta joka tapauksessa Halme nähtiin. Toinen erä alkoi Osmo Kanervan antaessa ohjeita Woodsille tuolta vierailijoiden, nyrkkeilijöiden kulmasta, mutta tässä nyt ei kovin paljon tarvita antaakaan ohjeita. Woods koittaa tehdä se, minkä hän pystyy, mutta joutuu tuossa kompastumaan heti ensimmäisillä sekunneillaan. Ja nyt sitten Halme on päättänyt ratkaista. Hänhän ei yleensä otteluissaan turhia mietiskele eikä pidättele, vaan hänen periaatteensa on, että lähdetään voittamaan ottelu niin nopeasti kuin mahdollista. Ja tässä näette, kuinka Ken Woodsin sitten ensimmäisen, ihan toisen erään ensimmäisellä minuutilla käy. Ja Halme jakaa iskujaan niin kauan, kun sinänsä rohkea amerikkalainen kestää, mutta nyt tuli noutaja ja tästä ei Woods enää nousekään, ja tuomari Meronen laskee 10, ja Halme on voittanut tämän 11 ottelunsa tyrmäyksellä toisessa erässä.